Mun nimi on Tuulia Puoppamäki ja mä toimin Junkkarilla tuotantopäällikkönä. Junkkari valmistaa maa- ja metsätalouskoneita, eli apuvälineitä maanviljelijöille ja metsätalousalan ihmisille. Mä oikeastaan huolehdin tuotannon asioista ihan ketjun alusta loppuun. Niin ihan logistiikasta tuotannon kautta sinne laatuasioihin, tuotannon laadun asioihin. Automaation mä valitsin sen takia, että mä mietin hyvin tarkasti sen, että mitä tulevaisuus, minkälaisia osaajia tulevaisuudessa tarvitaan. Ja se, että me pystytään Suomessa pitämään työpaikat, niin se vaatii aika paljon automaatiota ja robotisointia. Ja sen takia mä ajattelin, että siinä on se mun juttu. Mun mielestä maailma on kuitenkin muuttunut aika paljon viimeisen parinkymmenen vuoden aikana. Että esimies ei ole enää se autoritäärinen henkilö, joka vaan käskee, että tehkää näin. Että esimies on enemmänkin se tiimipelaaja, joka auttaa muita ja kantaa sitten sen vastuun ja mahdollistaa muille sen saumattoman työn tekemisen. Toisaalta mun työn vaikutus ja mun vastuu on siinä, että ne ihmiset, ketkä meillä on töissä, niin mä oon vastuussa siitä, että niillä on työpaikka ja elanto ja haluan niin kuin tehdä kaikkeni sen eteen. Sitten toisaalta mä näen, että se mun työ vaikuttaa siihenkin, tai oikeastaan meidän kaikkien työ vaikuttaa siihen. Että meidän niin kuin jokaisen suomalaisen ja meidän jokaisen ihmisen arkielämään, eli siihen, että miten me saadaan ruoka pöytään. Ja meidän pitää tehdä kustannustehokkaita ja sitten myös käyttötavaltaan tehokkaita välineitä, joilla pystytään sitten hoitamaan se maanviljelys ja sitä kautta takaamaan se, että kaikilla meillä on kohtuuhintaista ruokaa ja puhdasta ruokaa, mitä me pystytään sitten käyttämään siellä meidän kodeissa. Ei kannata miettiä tulevaisuutta sen perusteella, että mitä mä haluan opiskella. Että se opiskeluaika on hirveän lyhyt aika, että pitää miettiä, että millaista työtä mä haluan tehdä, koska se työelämä kestää vuosikymmeniä.